Moro! Se on konduktööri täällä. Toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi Connectin kyytiin. Katsokaa vasemmalle. Siellä näkyy upea Näsinneula, Tampereen maantie. Suoraan edessänne avautuu valtava Näsijärvi. Eikö olekin melkein kuin meri? Entäs alapuolella? Siellähän näkyy monenlaisia huvilaitteita ja iloisia ihmisiä. Nyt kiidämme Connectin kyydissä läpi Särkänniemen. Ja hei, muista hymyillä. Matkalla ilmeesi ikuistetaan. Pitäkäähän kiinni. Nyt mennään. Der hat bestimmt irgendwas zur Story gesagt. Ja, ja. Gehe ich von aus. Musik! Tervetuloa takaisin Särkänniemeen. Muista ottaa matkatavarat lokerosta ja tutustu matkalla napattuun valokuvaasi alakerran Connect Shopissa. Nähdään taas.